lähti. Nyt tehdään sitten semmonen niin sanottu huorapata. Tässä pitää pilkota äkkiä niin pikkusen sipulia tänne joukkoon. Kattilakin nyt meillä on tämmönen valurata. Pönttö näyttää olevan tuossa, niin pannapa sekin päälle tuossa. Ja meillä on nyt aika hyvin paljon niitä joravia juureksia. Elikkä, mitkä täällä joraa? Täällä on porkkanaa. Sitten on selleri ja palsternakkaa huomattu. Niin kuin selvästi erottuu toisistansa. Ja sitten on sipuli ja valkosipuli. Mitä noi on? Ja sitten siellä on pottua. Ja. Ja sitten on tämmösiä makkaroita täällä. Täällä on 3 erilaista makkaraa. Siinä on bratwurstia ja sitten on pari eriä. En muista ihan kaikkea mitä kaikkea. Mutta huomenna yhdelläkin makkaralla, jos ei ole enempää kuin yhtä, niin mutta meillä nyt sattuu. Lenkurakileipä. Lenkura käy erittäin hyvin. Hakan blee. Tai sitten vaikka jopa tämä punainenkin makkara. Täällä on vähän tämmöistä saksalaistyylistä makkaraa ja sitten tsekkiläistyylistä olutta päälle pikkusen. Sillä lailla. Näin. Nyt pantiin tämä pannu tänne sitten kuumenemaan ja sinne sitten öljyä. Ja kun me ollaan tämmöisiä trenditietoisia kavereita, niin meillä on tietenkin avokadoöljyä. Miksei neitsystä? No ei me nyt sen verran ollaan häveliästä kaveria, että pannaan nyt vaan kuule ihan avokadoa. Ei ole. Ei. Sitten jos sattuu löytymään voita, niin sitäkin voitaisiin laittaa. Niin tätä semmonen kans jonnin verran, ei ihan nurkillista kannata laittaa, mutta pari palloa. Tässä on se hyvä puoli, että kun se nyt tuolla noin, niin siitähän tulee tämmönen ihana soundi maailma tähän elämään. Plus sitten tässä huomaa, että milloin tämä pannu on niinku tarpeeksi kuuma. No mistä se huomaa? No perkele, kun se tuolla tappaa niin huomakkona se tullaan. Sitten vaan tästä niin nakellaan. Järjestys on. Juurisosasto. Tuosta nuo porkkanat ja sipulit ja sellerit, palsternakat. Että tuo pilikkominen, pitääkö olla tasapaksuun? Ainahan se olisi pirun hyvä, että ne olisi kuitenkin sillä tavalla tasakokoista, mutta jos hermoset. no silloin kannattaa laittaa vähän eri kokoista. Sillä tapaa, että miten justiinsa tuo veitsi pysyy käsissä ja miten hermot pysyy kurissa. Sitten näytetään tällä tavalla. Niin, mikähän tässä on niinku lopputulos? Ei tiedä vielä. Se on vähän niinku arvotus meille kaikille. Tämä on tämmönen yllätysten yö, niin sanotusti. Aika aamupäivä. Ja sitten voidaan himpun verran heittää tuonne suolanpookasta. Noittiasti. Ja vähän mustapippuria. Sitten himpun verran kun laittaa juusta kuminaa. Tätäkin kannattaa jo tässä vaiheessa laitella, niin se kans saa irtoa sitä makua niin enää. Noita. Eikö kokki muuten tarvi aina hieman nestettä? Tarvii. Keittiöt on yleensä helvetin kuumia ja silloin pitää muistaa, että juo tarpeeksi. Että siinä pystyy se nestetasapaino, ettei ala huittaa. Niin kuin urheilimessassa. Sama homma. Muuten sitä pyörtyilee täällä ympäriinsä ja mitä sitä sitten tulee? Ei, siitä ei tukko sanomista sitten. Ja tässä vaiheessa voidaan heittää jopa nämä potutkin tänne. Noin. Sitten pyöritellään lisää. Oho. Mennään vähän niin huoratta padaa perusasetelmilla, että kaikki vaan pataa ja katsotaan mitä syntyy, mutta ehkä sen verran hienostuneen, niin että otetaan vähän makuja tälleen paistelemalla. Sitten tasaisvälissä jo heitetään nämä makkaralajit tänne. Näin. Ei saatana. Valtava. Nyt alkaa jo jumaleissa, niin melkein patalat on kesken, mutta nyt tästä näitä pyöritellään täällä ja tää on sitten aika kuuma tää
Mitä pitää himpun verran sen takia, että pyörätillä ne ihan kuitenkaan valaa. Niin. Niinku pohjaa kiinni. Sehän ei ole kauhean mukavaa, jos se pallaa. Se ei maistu kauhean hyvältä kuitenkaan niinku loppujen lopuksi. Toisaalta jos nälkää, niin kyllähän sekin menee. Sen verran sitten lisätään hieman sinappia. Kenepä kun ihan mikä sinoppi vaan on. Ei kyllä se Turun melkein mikään vaan kelpaa. Miksei ruottalaiset, niinku suomalaisetkin ja ranskalaiset sinapit siinä mielessä, että Rassailua. no joo, mutta niissä on se hyvä puoli, että ne ei ole niin makkeita. Niin mitä helvettiä. Dionia. Iso sinappia. Sitten nyt voidaan heittää vielä hieman tuonne ketchupin pookasta. Tässä sattuu olemaan tämmönen vähän isompi ämpäri. Mitä sinne? Noin kans jonnin verran. Pitääkö kaikkia mausteiden määrää laskea? Ei. Nonni. Näin niin näissä kokkihommissa, niin mennään enää tällä lailla justiinsa näin niin fiilispohjalla. Et sitten tietenkin totta kai silloin kun on vähän Ja epävarmaa. svengi pitää olla. Niin. Justiinsa näin. Vittu saata. Oho. No. Niin lähti taas nämä joraavat juurakset niin himpun verran tanssimaan tästä padasta yli. Ja, mutta ei sinne vaan. Kyllä ne siellä pysyy. Nyt tehdään sitten sillä lailla, että otamme vettä. Tai panna pikkusen kato tuossa kun sattuu kaljaa, niin vähän sinne tuolla tappaa. Raanosta vettä näin. Tässä on nyt tarkoitus tehdä semmonen enempi pataruoka, koska tämä on huorapata. Tuo on niin sanottu suolan puute. Voi iskiä aivan yhtäkkiä yllättäen, niin kannattaa se tällä lailla ehkäistä, että pannaan tähän ruoka-asteesta ja suolaa tarpeeksi. Sitäkään ei kannata tietenkään liikaa. Vai mitä? Juu, lisätä suopi, pois Niin. ei suopi. No näähän se on justiis. Niin pannaan, kato ne tuonne tolla No tappaa älä nyt. noin ikkeästi. Pannako menemään vai mennäänkö? Ja sillä tappaa. Elikkä no. Heittää nuo, kun meillä oli tommonen puolikas chilin pookanakin pilkottuna, niin sekin vielä sinne, niin hautuupi siellä kotvasen aikaa. Nonni. Mitäs nyt? No niin, nyt tämä on porissut täällä parikymmentä minuuttia. Ja sehän näyttää oikein vallaan muhevalta. Ja tällä tappaa ja nyt No voidaan näyttäkö hieman... se ihan miltä pitääkin näyttää? No siinähän se just on, kun ei tiedä, että mitä... Mutta helvetin hyvältä. Joo, kyllä on pikkusen on vielä raaka, että on tää vielä jonkun aikaa. No voiko tuon kanssa jotain muuta vettä? Voi vedellä ihan mitä haluaa. Katsi syväniidiä, koska siitähän tulee ripuli. Nonni. Jahas, Mitäs? nyt se pata on Kauas? täällä muhinu. Kauan. Se on semmonen 40-50 minuuttia, niin se alkaa olla ja vähän vielä sattuu erikoisalennusmyynnistä, niin oli tosi halvalla tämmöstä chili tuorejuustoa, niin pätkästään nekin vielä tuonne joukkoon, niin maistetaan nyt vielä, että se on niinku makeimmillaan. Kyllä on, erittäin hyvä. Minäpä maistan. Maistapa sinä, niin minä otan siitä kuvaa, että kyllä nyt tämä on jännittävä hetki. Helvetin hyvä. Onko suu laakistaan raikas? Suosittelen. Suosittelen lämpimästi. Kokeilkaa toki kotona.